No niin, se on Jon Vlogs täällä taas, tervetuloa uuteen videon pari. Tänään puhutaankin Kostelo Rautamäestä, koska hänellä on nyt synnymäpäivä ja niin. Kostelo on siis Popenan kitaristi. Mä olen kauan häntä kuunnellut ja tulen kuuntelemaan, koska se on paras kitaristi. Hän on myös mun Facebook-kavereina ja olen muutaman kerran nähnyt luonnossa ihänet. Ja Kostelo on mun avatyyppi, niin mä halusin siihen kunnon tutustua, mutta miten? Se on paha paikka, kun Kostelo asuu Tampereella ja minä Laitilassa. Ja no, miksi mä sit tiesin, että Kostelolla on nämä synttärit? No, minä ja Kostelo ollaan Facebook-kavereina ja aamulla tuli siinä ilmoitus, että Kostelo Rautamäki viettää synnymäpäivänsä, ja mä laitoin siihen toivejuttuun, niin onnea, olen suuri fanisi. Ja se pitää aivan paikasta, koska mulla hänen nimmareita aika paljon. Missi 3 kertaa nimmari. Ja Kostelo on hyvä soittaa kitaraa paremmin kuin minä. Ja Kostelolla on myös hyvä lauluääni. Ja niin. Kai me sitten täytyy lauleta paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Kostelo. Paljon onnea vaan. Hyvä synttäri. Varmaan mun kämppäkaveri toivoo hänelle hyvä synttäri. Mä vien hänen puolestaan hänelle sitten tälle videolle, jos Kostelo sattuu näkemään tämä video. Mä epäilen, ei näin, mutta niin. Joo, eipä. Mulla on siinä enempää asia taitaa olla. Ei kai. No. Kai näistit video on tässä. Tykätkää, tilatkaa, kommentoi, se on moikka!